pitkä ilta. Se olisi niin sanotusti kesä tullut virallisesti. Se on kesäkuun 5. vai 6. päivä nyt. Ja on kaksikerroksinen paalikuorma kyytillä nyt. Ja massikalla on niitä tässä ajellut tätä luurikan lavallekin. Huomenna tulee kärryt sitten hoittua. Mä niitten ne tuolta kurikan hyvää koneita. Jos joku ei siis tiedä, meillä on hyvä kone, että heidän ne on tuolla kurikassa. Tällä massikalla menen sinne, mutta tuskin tulee videota siitä. Kärryn esittelystä tulee sitten mun kotona. Joo, se on nyt saatu peltotyöt tehtyä. Ei mene pitkä, kun saa ruveta niittämään. Toki pelto, mihin mä oon ajanut, niin se on melkein niittovalmista ihan, että onko kamera tuolla, tai kamerateline tuolla peilin varressa on kiinni. Laittaa sinne sitten vaikka yhden lastauksen, onko siellä on enää 2 kuormaa pellon kone ajaa kerkiä. Vähän sitä pitää tallota sitä heinää siitä, mutta se on muutenkin kuin se liittymä pieni siinä, niin se on niin huonosti kasvanut muutenkin, niin ei se sinänsä paljon osuudet. Nämä on viimeisen paalinen, mitä on 21 vuonna tehty, niin ajan on lopukki tontille, kun loppuu kesken uute. Se on toiminut ihan hyvin, tuossa on kuihmettänyt, niin ei sen puoleen mennä.
tason kuorma nyt pikapuolin purettu sitten. Ja tuon on merkattu spraymaalella vielä tai minä merkka sitten. Kummat on ykkösiä ja kummat on kakkosia. On pihakin saanut kunnon siivouksiin. Hardikin on siinä. Siinä on muutama laittu. Tässä oli 5 entuudestaan, mutta nyt on vielä 5. Tai 3 laittu sitten, minkä on tullut iso reikä kylkeen tai jotakin. Niin niin. Saa syöttää ne heti. Märjän olo on siellä kakkossadon kaali, mutta ei nää ykkösekään nyt mitään maailman kuivimpia on. Olikohan mä tänne 120 vai 130 siinä välillä sun paperista sellaisen, niin 81 oli ykkössadon paljon, josta 14 ajettiin silloin. Mä ykkössadon jälkeen, kun mä kärryin, jos niitä keräsin, niin sen verran lähti. Kakkossatu oli, oliko niitä 40 vai 50, niin tuo 120 silloin. Kyllä mä sillä nyt jonkun aikaa sen eviä.
on tosiaankin toiseksi viimeinen kuorma täällä tontilla. Joku katsoo, että mitä tuo idiootti on tehnyt. Tuossa lastauksen aikana oli kahteen kerroksen, mutta jotenkin semmoisen liikkeen, että siinä sinne kaksi niin kun tähän, siitä ylhäältä tuohon alalle yhtä ekaan kerroksen, niin mulla jäi sinne vielä tasan yhtä paljon vaille yksi kerroksinen kuorma. Se on parempi tehdä tälleen sitten, kun siinä on toinen samanlainen käytännössä vielä. Usein otettiin ihan täytä sitten jää kolme paalia sinne, niin riskitkin vähennään se kahdessa kerroksessa tai yhdessä kerroksessa kuorma, niin kannattaa ottaa turhaa riskiä, se ei ole pakko. Tuli apevonuskin terotettua teriä vähän yksi päivä. Oliko nyt toisessa päivänä, niin verotettua niitä sitten kun neljä isoa terää, kaksi oli poikki ja kaksi oli kääntynyt tuonne ruuviin sisälle näin. Niin. Tuolla tuo jääntelin vanha ruuvi tuolla navetan taustalla, niin onkaan hyvä tuuri, niin ne sattuu käymään siihen. Sitten mä olin vielä, ne on käytetyt terät joo, mutta onko niillä nyt puoli vuotta pyöritetty apettaja. Siihen on vaan jäljistä päätänyt rälläkällä sellaisen sahalaitakuvia siihen, että se syö oikein kunnolla sitä paalia. Niin se kiertää tuolla vaunussa nyt jotenkin. Voidaan vilikasta sinne persereikä. Et voi vilikasta vaikka sinne, kun saa tämän kuorman nyt purettua. Tää nöyhollanti laittaa siihen eteen. Onnistuu rälläkkäätti yhtä teräpunttia tuolla, niin jut suoraan terotettuun terään, niin peukalla mulla repäs koko kynsi tästä keskeltä kahtiin. Aika syvä haava tuli, mutta mulla oli koko kämmen siis ihan verenpeitos ja näin, mutta aika raffia matskua, niin vitte YouTubeen laittaa. Video saattaa järkyttää henkilöä, kutsuja on huomautettu. Tuossa on nyt toisen kurottajahan ja jontikkaankin tullut vaihdettua öljyä viime viikon aikana. Vai oliko se vittu tällä viikolla? Taisi olla tällä viikolla. Pikkumassa, koska on saanut konetilanne pestyä, niin se on mulla pajalla. Sitäkin voidaan käydä luuraamassa, minkälainen tuli. Tässä nyt viimeistä kuormaa ruvetaan sitten tekemään. Mä teleporttasin tänne nyt. Mä otan sen apevaunun sen. Ne terät ja sen massikannossa. Videon lopussa. Tässäkin on 2700 tullut täyteen. Tuossa kattelen, että Uffmanillakin oli mennyt vesipumppu näköjään niiden omassa. Se nyt ei paljon tästä poikkea, se on 76, eli tää on 77. Sanoiko se, että onko siinä 3000 tuntia siinä ajassa meni, mutta saa nähdä, mennäänkö tässäkin siihen aikaan. Toivottavasti ei. Kohan siihen tuloa, se on märkää ollut aina tuo reuna, mutta et sillä ne aina voi mitään.
aina katsoa sitä tapelulta tullut videota viime syksyn paalauksen jälkeen. No se joo, niin nyt on se noin. Saattelin nukkua. Olin tossa keskisellä silloin, kun sitten kaasusetikkavideo tuli. Ja siellä pyöritti ostettua muun muassa tämmöinen paalin kautta mattopuukko. Se on muuten hyvä vinkki vetää tällaisella ketjulla, tällaisella sokkelilla. Vaikka tää mistä vyö vedetään, niin tähän näin kiinni, niin saa siihen. Tolleen vaan. Paalimiehellä ja mustalaisella on aina puukko. Ostettu vähän muutakin pientä. Se ei mitään hirveentä, kun mä nyt pyöräin vaan siinä. Samalla mä löysin sieltä sellaisen DJ Phantom Mini ja sellaisen pikkudronen. 400 € oli hintaa sinne. Jos katsoo käteistäkin sen verran sopivasti, niin voisi pyöräyttää siellä joku päivä, mutta katsoo sitä sitten. Epresa onkin tullut. Siinä oli takapäästä mennyt, toisesta takanurkosta mennyt jousi poikki, niin laitetaan sinne nuo vakiojousit, mitkä tuli mukaan, jossa mä viime videosta tämän episodia puhun. Siitä tulee korkeampi vähän siitä autosta, eli toisin sanoen vakiokone. Vois sen nyt kondiksi. Toisessa spärryy tällä puolella. Muuten se oli ihan ok. Epreisestä on mennyt videota tullut vetkeen. Mutta niitä tuo sitten kotulukseen. Paskaa rupesin ajamaan, niin hyvä, että mä nykkärilläkin jäänyt kiinni. Voi. Se on ollut aina tuollainen märkää kohta, että nyt äskissä ollaan vielä keskellä sukkelusta alkuilta.
ja huomenna vielä käydä kuortaanotta keräämässä sieltä yötakalla tämmöstä Matti Ykkösen kanssa ajettiin niitä puolia. Käy siellä keräämässä, katsoo samalla kun on lähtenyt kasvamaan. Kuten jos nyt ikä siinä mettä, siis mettänlainen se on. Mistä se viimeisen äästysvideo nyt on tullut. Ja katsoo sen sanoa. Laitan nuo hännät ja kerään nuo hännät, mitä tuonne on jäänyt, niin pääsee tielle. Nyt olisi viimeinenkin kuorma purettu. Otetaan tästä vihdit irti. Ei pysty toistakään käyttää oikein. Mitenkään kun tuo peukalla, niin saatana kiitos. Se on kynsille mennyt täysin keskeltä. Sitten muutenkin siitä haavat on liikoa. Kivasti niitä tuli. Pestyä se tuossa yksi päivä ja vesinfio tuo sisältäkin se on, laitetaan myyntiin se. Todennäköisesti nettikoneeseen tulotti, jos ollakin on tarvetta, niin siinä on jollakin. Jai se on komia. Sekin on viikon verran tuo sinne seiskuun, jolla oikein mitään hommaa. No, tuo pitää laittaa apevaunu eteen. Niin säätänäkään me. Vähän niin kuin meinaakin viitut. On muuten hyvä tuollainen. Olla 10 vuotta sitten tehty viljaa tuohon tuupiin ja no on niitä pääkappaleita, saa ton pään umpeen, niin meillä on jäänyt niitä tonne, niin keksin, että silloin on hyvä peitellä toi painepiho. Tuo timanttinen siis on niinku lakki päällä. Otetaan nää piirit vaikka tähän, kun näitä ei nyt ihan heti tarvita. Niin tuonne tuon flexiklippien viereen. Tulee junkkarikin kerrottua tänne tuotana. Siinä on rehupiana niin sanotusti.
täysin tyhmiä. Kurottajan pihdit on siinä. On kivasti niitä tuli. Perkele, kun romahti tuo saatana trukkilavalle, niin kadan noin eri, että minä olet ollut rikkinäisestä. Selvissä. Joo, olisiko se siinä? Tuo on liittimet vielä vittuun, niin on hyvä. Ja nyt siikataan tuonne. Ape-vaunu. Venttikin tönnöttää siinä. Olisi annut sillä, mutta kun eräs henkilö oli sitä mieltä, että ajaa massikalla, kun siinä on kapeammat renkaat, niin tallaa pikkusen vähemmän. Tääkin on pesty tuossa pari viikkoa sitten, niin se on paljon kliinimmän näköinen. Katsoa nyt näkyykö sinne. Tääkin on tosiaan poikki. Tää on siis se, joka kertoo kuinka suurella tuo luukku on. Niin tuo vaijeri tuolla päässä on mennyt poikki. Joo, tästä näkyy. Se on tosiaankin tuollaiset sahalaitaiset terät oikein laitettu tuohon päihin nyt. Niin tuolla reunaskin, niin vaikka käytetty ja ammutta. Hyvin kiertää. Aivan eri tavalla varmastikin, mutta kivasti tuli paalia. Sitten katsotaan 103.5 vielä. Sitten tää video loppuu. Pentinkin vois vahata melkein. Mulla on sellaista hyvää vahaa tuolla purkillinen. Saavan tehdä suurin näköisen siitä suoraan sanoen. Kun mä kärräsin tän pokpallen osakin tän pihalle. Tuli itse tuo tuokin nyt tuosta umpeen. Ja testasin samalla toimiiko toi mikki itse. Makhaleen uudet terät siinä. Se on tässä näin tää mun vesillet kukella. Tuosta vaan pyöritin tuohon. Tästä kehästä pitää saada isompi. Mä en ole vaan keksinyt oikein, että mitä. Mä oon 5 vuotta sitten on tehnyt yläasteella. Että ja mä toin ton mikkihitsinkin tänne. Ja mutta siinä se nyt olisi. Uusi syyläri on siinä. Ja mutta näin puhuras tästä konetilasta nyt tuli, kun tän sai pestyä. Perkins. Pitää vielä putsata tuo ylävesiletku ja alavesille, kun nuo kohdat, minkä letku tuloo kiinni, niin saa hyvän siitä. Tää on vaan saatana hyvän näköinen nyt muuten. Ilmanottu on tosiaankin tässä, tosta vetää. Se on kun täällä tyhjennys loppuu ollenkaan pohjassa tällä, niin siellä on vettä vähän tuolla pohjalla näköjään. Paska homma, että olisi hyvä kun olisi sellainen. Syylärin pitää ottaa tästä vanasta vielä tuo kehys pois, niin tai tuo mikä vitu ilmatunneli onkaan. Niin se on hyvä. Aika hyvän tästä konetilasta sai. Siitäkin video tulee. Mutta joo, kiitoksia katsomisesta ja me nähdään ensi videossa. Se olisi moi.